Joo, tässä taas. Hieman vilkaisin uutisia ja mietin, mistä puhuin, niin tää taas sattui silmään Venäjän puolelta, että Joosef Stalinin kannatus on huippulukemissa Venäjällä, että lähes puolet venäläisistä pitää Neuvostoliiton uhrien määrä perusteltuna maan saavutusten valossa, että tää on tosi hyvin, että miten siinä, että mites Joosef Stalin herättää venäläisissä kunnioitusta 41%, välinpitämättömyyttä 26%, sympatiaa 6%, ärtymystä 6% ja pelkoa 5%. Ja 70% vastaajista on sitä mieltä, että Joosef Stalinin toiminta on täysin tai melko myönteistä maan kehityksen kannalta. 3 vuotta sitten se luku oli 54% ja vuonna 2007 39%, että joo. Että mitä sitä, että Venäjän taloudelliset vaikeudet ja kansainvälisen tilanteen kiristyminen vaikuttavat nostaneen edesmenneen diktaattorin arvostusta, että kyselyssä Stalinin suosio nousi vuoden 2008 Georgian sodan ja 2014 alkaneen Ukrainan kriisin jälkimainingeissa, että joo, että ja vuosikymmen sitten vaan 27% venäläistä totesi vaan, että Stalinin valtakauden aikaisia kuolemuhreja pitää voidaan pitää oikeutettua Neuvostoliiton saavutusten varassa, että tänä vuonna sama oli sitten 46% vastaajista, että tämä on hyvin propaganda toiminut, täytyy myöntää. Venäjällä siis ihaillaan sitä Stalinia. No, tietysti tässä herää kysymys, miksi ei Saksassa ihailla Hitleriä, mutta se kai hävisi sodan, niin se on tietenkin se tärkein asia, ei se, että se kansanmurhaa syyllistynyt, vainonut omaa kansalaisia, omaa sukulaisia ja ties mitä tehnyt, että miten niin kuin Stalin oikeasti puhdisti ihmisiä niin kuin omasta lähipiiristä ja muuta. Ja mainittakoon, että tällä keinolla, niin kuin, miten rampautti vaikeasti punaisen armeijan toimintakykyä. No, tästä voidaan sitten ajatella, että sen takia suomalaiset selviytyi talvisodasta yleensä ehjänä. Mutta jotkut sanoivat, että se oli myös sen takia, että Hitler rupesi katsomaan ihan puna-armeijasta mihinkään ja päätti, että ehkä sota olisi sittenkin hyvä ratkaisu. Mutta tämä on näitä historian merkillisiä oikkuja taas. Mutta eniten mua oikeasti katsoi, että ne ihmiset siellä Venäjällä, ne katsoo Stalinia myönteisesti. Se kertoo kai, mitä ne oikeasti on. Tietenkin voihan ne valehdella tähän mielipidetutkimukseen, mutta, ja voihan tässä olla hemmetinmoinen meidän propagandaa mukana. Mutta minä kyllä aina kyyninen olen nyt pohtia, että tämä pitää paikkansa, että niitä ei vaivannut se, että Stalin on yksinkertaisesti ihmiskunnan niin kuin hienoja hirviöitä, joita ei ikinä olisi pitänyt päästää vallankahvaan, mutta ne pääsi. Ja sitten niin kuin, miten ne aiheutti valtavan nälänhädän tämän Stalin, kun viljatoimitukset takkuili silloin suuriin kaupunkiin 1920-30-luvulla, niin se mobilisoi kaikki kynnelle kykenevät tappamaan talonpoikia ja ryöstämään viljaa. Tähän oli se Ukrainan valtava viljan takavarikoinnin, että kaikilta vietiin vilja siinä, että tämähän oli tosi loistava, niin kuin hemmetinmoiset nälänhädät ja muuta, että saatiin kaikki. Sehän on se suuri kuolleisuus, mitä Ukrainassa on ihan käsittämätön meneminen. Ja niin kuin sanoin, ja sitten kun tämä oli tehty niin kuin valtavia nälänhälkiä, tuhoa ja yhteiskunnallisia kokeiluja, ja sitten kun toinen maailmansota alkoi, niin kuin sanoin, se oli kämmännyt täysin valtion puolustuskyvyt ja valtavat puhdistukset, jotka oli tappanut niin kuin kyvykkäimpiä upseereita ja muita vastaavia, jotka olisi pystynyt johonkin. Ehkä se pelkäsi, niin kuin sanotusti, vain on harhainen pelkäsi, että joku tulee ja syrjäyttäisi. Sinänsä olisin voinut toivoa, että olisi syrjäyttänyt, mutta Stalin oli aika pätevä tässä, että se pysyy niin kuin hyvin vallassa. Sehän on diktaattorin täysin tärkein homma. Ja sitten niin kuin sota, sehän kämmäili siinä, ja olisi luultavasti, jos vuosi olisi pidempään jatkunut ennen kuin liittoutuneet aukesi toisen rintaman, niin olisi saattanut, että Neuvostoliitto olisi saattanut romahtaa. Mutta sitä emme tiedä nyt, että historia on näitä merkillisiä juttuja. Ja sittenhän se tämän suuren isänmaallisen sodan päätti kääntää hyväkseen. Eli se pääsi jossain määrin sitten pelastamaan maansa, tai no, itse asiassa liittoutuneet pelasti, koska alkoi tulla valtavia määriä amerikkalaisten ja brittien kaukopommittia, jotka vaikeutti Saksan teollisuutta ja sotateollisuutta ja yleisestikin sitä järjestelmää, että
ja Saksa joutui siirtämään itärintamalta valtavia määriä kalustoa torjumaan ilmavoimien hyökkäyksiä ja liittoutuneiden seuraavaan maihin nousua, Italiaa ja sitten Normandia lopulta. Eli, mutta se oli loistava satusetä ja käänti tämän edukseen siinä. Ja samoin sen jälkeen, että kaikki sotavangit, ne oli altistunut länsimaiselle näkemykselle, niin ne piti pistää kulakeille pakkotyöleirille ja keskitysleirille suoraan ja tappaa. Tämähän on loistava. Mutta useimmat näistä varmaan tietää tämän Stalinin historian, miten mukavia asioita se teki ja niin poispäin. Mutta tämä on tämä henkilökultti, niin kuin Venäjällä kai tullut, että tämä hieno johtaja ja kaikista uhrauksista huolimatta tai tapoista, niin se on edelleen tärkeä osa niin kuin venäläistä historiaa, niin arvostaa tällaista henkilöä, joka niin kuin suoraan sanottuna murhasi omia kansalaisia, tärvelisen talouden, elintason, puolustuskyvyn ja muuta. Mutta se oli hyvä johtaja ja muita, koska se propaganda toimi niin loistavasti, että nyt hänellä on sellainen hieno kaivattu status. Tämähän on hyvin tärkeää nykyjohdolle. Kaikki voi tehdä omia päätelmiä, mitä tämä tarkoittaa. Että nykyjohto, että kaikki tämä kansan kärsimys, mitä nykyäänkin tapahtuu, elintason tiputus, pakotteet ja mahdolliset sodat, mitä on, niin ne on kansan hyväksi, koska johtajat on vahvoja ja hyviä. Ja nähtävästi propaganda on uponut. Kansahan nyt vielä kestää tätä hirvittävää tilannetta, mutta tietenkin, nyt pitää muistaa, että kaksi asiaa on, jotka on muuttunut nykymaailmassa. Internet ja älykännykät. Kansalaiset pystyy vähän filmaamaan ja laittamaan internettiin näitä asioita, mutta eiköhän Neuvostoliiton aikaiset propagandat, ne on yrittänyt keksiä jota. Toivoisin vaan, että nämä kaksi asiaa niin kuin rupesi jäytämään tätä nykyisenkin valtaeliitin pohjaa, että ne oikeasti niitä olisi pakko tehdä jotain kansan hyväksi. Tai voi olla, että toivon turha. Mutta tämä kertoo tilanteesta. Propaganda on uponut niin hyvin. Ja nyt, kun Stalinin hienot tilanteet on onnistunut, nyt nykyjohtokin voi tehdä vähän karmeempia tekoja, niin se ei näytä niin pahalta, koska se tekee saman kuin Stalin teki aikoinaan. Tämän valtion tulevan selviytymisen ja sitten tulevan suuruuden hyväksi. Tämä on tosi hyvä. Lupaa hyvää tulevaisuutta kaikille meille naapureille, tai no etupäissä varmaan niin kuin Venäjän kansalaisille. Tässä kaikki. Jatko.